No niin, hyvää päivää QTV:n katsojat. Taas vaihteeksi Tuukka ei ole täällä, mutta Armi Tenkula on täällä kertomassa teille, että mitkä on Kuustokin tämmöiset alueet. No mehän ollaan nytten tosiaan tässä pyöräparkissa. Niin kuin huomaatte, että täällä ei nyt vielä oikein näitä pyöriä ole. Mutta tosiaan tänne jätätte sitten pyörät, koska tuonne itse alueellehan niitä ei voi tuua. Sitten lähdetäänpä etenemään. Meillä on pitkä kuule reissu tässä eessä, että näytetään, että mitä löytyy mistäkin. Täällä on tosiaan tänään Isaac Elliotti aloittamassa keikkansa ja meillä on ollut täällä tämmöisiä tyttöjä jopa viikon odottamassa telttojen kanssa tätä keikkaa. Niin kuin huomaatte, kamera voisi tuonne laittaa, niin siellä on edelleen paljon nuoria tyttöjä odottamassa Isaacin tapaamista. Ja hellettähän meillä on semmoinen päälle 30, eli sitten kun tuutte festareille, niin muistakaahan vähän juoda muutakin kuin sitä aikuisten juomaa. Ketä ne tytöt on tullut kuuntelemaan? Oi, hirveä. No huutakaa nyt vähän se ja olkaa niinku tämmöisiä festarimeiningeissä. Näin. Joo, näillä mennään. Joo, mutta tosiaan tässä on lippupiste sitten ja tässä vaihatte niitä rannekkeita. Eli te ette vaan näe välttämättä kameran takaa missä tämä on, mutta suurin piirtein huomaatte missä tämä on. Ja sitten tuonne oikealle kun lähdetään, niin sieltä löytyy sitten Acre-piste, eli vippiliput ja semmoset löydetään sieltä. Sekä vippiportti on tuolla puolen, tämän uimahallin vastapuolen. Eli sieltä kaikki, jotka on vippejä tai vieraita, niin pääsevät kulkemaan. Lähdetäänhän jatkaa matkaa. Sitten meillä on festarialueella tämä narekka, eli sinne voi myös jättää tavaroita. Se maksaa tietyn verran ja se on niin sanottu omatoiminen narikka. Eli tuolla näkyy kokonaisuudessaan tämä narikka. Kyllä, tuolla on sitten tämä sale. Ja siellähän asioidaan sitten kiltisti, että otetaan tavarat, maksetaan ja toivotetaan hyvää päivän jatkoa tai illan jatkoa ja ei muuta kuin seuraavaan paikkaan etenemään. Tuolta löytyy vähän lisää pajamajoja. Pajamajoja löytynee sieltä sitten, että jos se pissihätää yllättää, niin ei käy nyt pitkin poikin teitä pissikin. Elikkä täällähän se on turvatarkastus. Ja jos haluatte, että jonot menee nopeammin, niin suosittelen, että siellä laukussa ei ole mitään sellaista, mitä sinne, eli sateenvarjoja ei saa olla, no tietenkin niitä juomia ei saa olla, eli nopeutetaan jononkulkua sillä, että katsotte tarkkaan, mitä siellä voi olla siellä laukussa ja mitä ei. Täällä näkyy tämmönen iso kyltti, otetaanpa tässä tämmönen lähikuva, niin sallitut esineet ja kielletyt esineet. Lasipullot, tölkit, kaikki pois sieltä laukusta. Tästä nähdään tämä pääalueen puoli. Sekä sen takana löytyy vippialueet. Kyllä. Eiköhän jatketa matkaa. Tämähän minun pitää vielä sanoa, eli pyörätuolella tulevat pääsevät suoraan tohon äänimiesten viereen. Siellä se on se kaikkien rakastama infopaikka. Jos sulla hukkaantuu tavaraa tai jotakin, niin kannattaa käydä sieltä kyselemässä. Tämä on tämä pomppulinnan tapainen, mutta ei pääse pomppimaan. Sieltä löytyy sellaisia. Sitten siellä on sirkusteltta. Siellä voi olla melkoisen kuumat meiningit tämmöisellä helteellä. Eli taas mä muistuttelen siitä, että juokaa sitä vettäkin. No sitten täällä on näitä myyntikojuja tulee olemaan siellä täällä. Eli
Voitte käydä, siellä on jäätelyä tarjolla, koruja tarjolla. Täällä löytyy ensiapupistettä. Sitten vesipiste löytyy tästä ja tunnetustihan jossakin vaiheessa päivää vesipisteellä on todella pitkät jonot. Eli heti kun näet, että siellä ei ole paljon jonua, niin kannattaa täyttää se pullo, vaikka juo se litra huivi ja täyttää heti toinen litra, koska aina se valitettavasti on käynyt silleen, että siinä se jono tuppaantuu työntymään sitten. Sekä vessa-alueet löytyy tuolta, että tännehän on tosiaan lisätty taas toilettipaikkoja teitä varten, niin ei muuta kuin sinne pissimään. Niin tästä löyvät sitten paitapiste, eikö Miku näin ollut? Kyllä, paitapiste. Eli jos tuntuu, että siellä jonkun bändin paija haluaisit itsellesi löytää, niin ei muuta kuin tänne kyselemään sitten. Täällä on ihania naisia myymässä, sitten minä myös. Niin, ihania naisia myymässä sekä myös tämä ihana mies. Siitä se lähtee. Hei, ja sitten pyörätuolilla menevät, jotka menevät tuonne Kalevalavalle, niin pääsevät tästä oikomaan tuota reittiä sinne. Ei tarvitse täältä ihmismassan seasta sitten kierrellä. Ja tästä löytyy tämä mukava valkoinen rakennus. Niin se on Koomalava. Sitten kun katsotaan tonne Viistoon noin, niin siellä on Oulun lava. Eli sieltä löytyy oululaisia bändejä esiintymästä. Eli kannattaa käydä sielläkin kuuntelemassa. Täällä ollaan nyt Kalevalavan suunnalle menossa. Löytyy anniskelualueet. Suosittelen ottamaan vaikka käteistä rahaa, jos ei mikään vaiva ole, koska sillä hän säästää sitten taas jonoja. Ja panttisysteemit on samalla lailla voimassa kuin viime vuonna. Tämmöisiä meininkejä on tiedossa, että jos alkaa tuntua jalakoissa, että alkaa niinku pikkusen hapottamaan, niin voit ottaa paikkarit tässä. Mä voisin jäädä nukkumaan ja käydä sitten 6 aikaa tuossa Iisakia katsomassa. Mitä te täällä oikein suunnittelette? Salaisuuksia. Tää on niin mystinen metsä, että ette kuule tiedäkään. Tää on unesieppaijia ja täällä on oikeastaan aika semmonen pelottava tunnelma. Mitä, ootteko te painia harrastanut siinä, kun on maa ton näköisenä? Hei, otetaanko markan painit? Tossa olisi lääniä, missä painia. Markan paini. Lähteekö joku markan paineille? Ei lähde. No niinpä tietenkin. Joo, mutta täällä tosiaan. Siinä on DJ-koppia ja sitten on lavaa. Ja täällähän on niin kuin ne beach parkit sitten. Ai, kuunnelkaa tätä meininkiä. Elikkä jos tuntuu, että se ei riitä se lämpö täällä, niin tuonne voi mennä saunomaan. Onko siellä sauna lämmin? Kohta on! Kohta on! Huutakaa, että naapurit kuulee! Noniin. Nyt alkoi vähän pelottaa. Tää on muuten kylmää tää vesi. Otahan kengät pois. No niin, elikkäs kattokaapas, täällä on tämmösiä, voi jättää lokeroihin tavaraa, jos on jotakin puhelinta tai jotakin, niin ehdottomasti tonne. En suosittele uimaan ne taskussa kylläkään. No mäpä meessä, voitko sulkea tämän? Mä lähden saunaan nyt. Ei vaitiska, sä voit tulla mukana tänne, niin eihän täällä vielä. Paita pois! Ai niin, mä oon koivulle allerginen itse.
Näin olemme kiertäneet jo. Todella tuolla tosiaan tuo Oululava näkyykin tässä ja tässä on tämä anniskelualue, joka on aika mukavasti saanut kokoa lisää. Mutta QTV kiittää ja ei muuta kuin nähdään huomenna, ylihuomenna ja ehkä vähän myöhemminkin. Tervetuloa!